Chiliin, terve! Rööperin chili grilli. Helsingin makkaratehdas ja Rööperin chili grilli. Kaveri Mikko taas lähetteli mulle maisteltavua, kiitos Mikolle. En ole tämmöstä syönykkää. Ja testivoittaja sanoo hän. Juustomakkara tää on, näkyy 6% oleva juustoa. Itse tykkää juustomakkaroista, kaikkein niistä tykkää. Mun mielestä ne on hyviä. Siellä lihaa luonnollisesti. Katsotaanpa, täällä on mausteissa on kaijanne, paprika ja chili. Pieni miinus siitä, että kaijanne on chili, mutta erikseen on laitettu kaijanne ja chili, ei siinä mitään. Sitten aromeissa on mustapippuri ja muskotipähkinää ja savuaromia. Neilikka. Mielenkiintoista. Lihapitoisuus 77%. Alright. Maistellaan ensin niin kuin aina kylmänä ja sitten nakellaan uuniin ja sitten maistellaan lämpimänä. Vähän on. Vähän on pieni kokoinen makkara, mutta se ei haittaa siis sinällään mitään. Ei ole sinällään miinus. Se on tietenkin snacksin paloiksi menee paremmin sitten. Mutta niin. Ainakin täällä tätä juustoa on. Hyvä, hyvä. Saas nähdä miten sitten kun käräyttää sitä tuolla, että miten kun se juusto lähtee oikein sulamaan, niin miten sitten maistuu. Kylmänä niin. Ihan siis aika perusjuustomakkara näin kylmänä syötynä. Nytten tulee ihan pientä poltetta. Ei ole tulinen siis ollenkaan. Pystyy kyllä ainakin tämä yhden haukun perusteella aloittelijat hyvinkin syömään. Mutta nyt vähän jälkeenpäin tulee pientä liekkiä. Hyvää, positiivista. Lämmäytetään sitten ja katsotaan ennen kaikkea, että tuleeko tulisuutta lisää, kun kuumaksi menee ja miten sitten, kun tuo juusto sullaa tuonne, niin mille se maistuu. Makkarat on paistettu. Kovin juustoselta tuntui olevan se aika hyvin tuolla. Hyvin tuolla tirisi. Ei se mitään. Niin kuin sanoin, niin mä tykkään juustomakkaroista. Tuoksu on kiva. Näin lämpimänä nyt ja sitten tietenkin tärkeimpänä se maku. Nyt kyllä tulee juustoa tuolta oikein hyvin. Kovin on juustone. Itse niin kuin sanoin kolmatta kertaa, tykkään juustomakkaroista. Jos et tykkää juustomakkarasta, niin sitten, tai on silleen vähän niin ja näin, niin sitten saattaa olla jopa liian juustone. Mutta semmonen, joka tykkää näistä, niin semmoiselle ehdottomasti oikein hyvä. On tää kyllä hyvän makuinen. Tosi rasvainen vaan. Mutta niin. Tulisuudesta, niin ei tää kyllä siihen kylmään verrattuna niin juurikaan korostu tää tulisuus. Sanottais ehkä pientä, niin kuin sanoin, pientä poltetta, varsinkin jälkikäteen tulee, mutta ehkä 0.75/5. Niin sanoisin tulisuudesta, maku on hyvä. Ehkä mua pikkusen tää rasvaisuus niin häiritsee, ja sitten se, että tää on. Kyllä niinku minunkin makkuu jo aika juustonen, niin sanotaan 3.75/5. Otetaan tulisuutta vähän lisää. Auran tosi tulinen sinappi. Sinappihan on lähes paras kaveri makkaroille. Laitetaan pari linkkiä tuonne alapuolelle, mikä voisi olla mahdollisesti parempaa. En tiedä, käykää katsoa. Tästäkin löytyy video, sanoinko mä sen jo. Niin. Olen maistellut tuota videolla, tuota on suositeltukin mulle useamman kertaa, niin
Sitä olen maistellut videoilla ja otetaanpa sitten tämä sinapin kanssa. Ui että, tämä sinappi sopii tähän. Eli siis nimenomaan tuo sinappi sopii tälle makkaralle ainakin tosi hyvin. Mutta voi tätä suositella ehdottomasti toista itseäni, mutta varsinkin juustomakkaran ystävälle, niin erittäin hyvä valinta. Ei siinä. Minä olen Sili Ile ja ei se polta päästä. Rööperin chili grilli. Sili Ile, terve. Rööperin chili... chili grilli. Juustoa tuolta oikein hyvin on juustone, eikä juustomakkaroista. Juustomakkarasta liian juustone, mutta aika juustone, niin sanotaan. Varsinkin juustomakkara ystävälle, niin sanotaan. Juustomakkarasta. Nyt se meni oikein. Hyvä.